Huomenta. Tänään mä ajattelin kuvata My Dayn. Ja niin kuin äänestä varmaan päättelee, niin olen eilen paljon puhunut. Sitä se teettää, kun avittaa muita töissä. No, tänään mä menen uudelleen avittamaan muita töihin. Että tästä tulee ihan mielenkiintoinen päivä. Ja tänään myös tulee mun kaveri kylään. Katsotaan mitä tästä päivästä tulee. Että tästä lähtee. Joo, mun aamupala on siis puuroja. Mitä meni juoma. Joo, mutta mä syön aamupalan ja katsotaan sitten mitä mä teen. Silleen. Taas tässä välissä mä olen kerinnyt käymään suihkussa. Mä söin sen aamupalan. Rasvasin naaman. Sitten seuraavaksi olisi meikkaaminen. Ja toka aamupala. Hei taas. Nyt olisi meikkaamisen vuoro. Ette uskokaan kuinka monta asiaa tässä on pöydällä. Ja siis kyllä, rupesin just katsomaan, että siellä on kaikenlaista roinaa siellä meidän kirjahyllyllä. Ehkä me selvitään. Ja ei, mun ääni ei ole yhtään sen paremmaksi tullut. Vaikka jo just tossa kahvin ja näin, niin ei ääni tullut sen paremmaksi. No, niinpäs nyt vähän väärään kohtaan. Tätä nyt laittaa. Onko väriä poskiin, niin mä en näytä niin kalpealta. Mutta siis poikkeuksellisesti olen hereillä. Ollut hereillä 9 asti. Täysin poikkeustila. Ja tiedän, mun kädet näyttää aivan valtavalta. Siis valtavilta. No sit päästäänkin jo kulmiin. Okei. Yritän taas olla sukailematta teitä. Vaihdetaan peiliä siksi aikaa. En nyt paljon muutu, mutta sen verran, että voin sanoa, että olen kulmani laittanut. Ja en nyt tässä näytä. Ne on kyllä niin erinäköiset, mutta ei voi mitään. Puuterilla sitten korjaan. Ja siis kyllä minun puuterini on tällä hetkellä hyvin loppumaisellaan. Mutta koska olen vanha opiskelija ja tällä hetkellä myös tuleva, niin ja siis mulla olisi uusi. Mutta koska säästäväisyys. Noin. Kyllä, mun meikkipussini näyttää siltä, että se räjähtää ihan just. En tiedä, onko teillä käynyt koskaan niin, että meikkipussi on niin täynnä. Tässä näyttää siltä, että se räjähtää just. Siellä on niin paljon kaikkea. Mut ei, tässä ei ole vielä kaikki. Tässä on pakattu juurta. Oh, siinä se oli juokenttu mukana. Noniin. Siinä oli mun meikkaamiset. Niin. Näytän yhtä tyhmältä kuin ennenkin, mutta näytänpäs tyhmältä meikatulta. Sitten mä laitan hiukseni ja pakko nousta. Ja niin menen tiedätkin. Laitan hiukseni ja sitten mä lähden kohti
työpistettä. Sen jälkeen mä hain noin yhdet bussiasemalta. Joten siihen asti. Ciao! Jes. Ei tässä ihmeellistä. Tää just tullut kotiin menossa. Käy vielä duunipaikan kautta. Duunipäivä. Hyvin. Ei ihmeellisimpiä. Vajaa tunti. Sitten tulee tänne Raumalle. Seuraava kerta. Joo, tässä kotona, niin kuin varmasti näkyy. Nyt on siivottu. Paljon fiksumman näköinen. Ja tässä juon kahviani. Ja katselen telkkaria. Ja odotan. Jos katsotaan pirun kello tuolta. Ei se halua näkyä. Mut siis kello on 3 suunnilleen. Ne tulee 50 minuutin päästä. Joten mä odottelen tässä, että pitää lähteä taas. Aamulla tosiaan mentiin autolla. Autolla töihin menin ja niin sitten tulin kävelen kotiin, että ihan hyvin. Vai se joku 3 kilsaa. Mut joo, mä jatkan syömistä ja telkkarin katsomista. No niin, nyt mä lähden niitä yksiä hakemaan, että katsotaan mitä tästä tulee. Tästä tulee hyvin mielenkiintoinen viikonloppu. Ja siis tänään on lauantai, hyvin mielenkiintoinen viikonloppu. Joo, mutta siis kuitenkin tästä tulee hyvin mielenkiintoista, kun he saapuvat meille kylään, niin mä tästä rupean kauheeta, kun mä puhelin koko ajan. Mutta siis rupean tallustelemaan kohti Linkka-asemaa. Ja aikaisemmin on liikenteessä pirun paljon porukkaa, nyt on vaan hulluja. Tai sitten ei. Mutta siis, niin. Tänään on liikenteessä aika paljon porukkaa ollut, että tässä päivällä. Katsotaan millainen päästään. Katsotaan mitä kaikkea me kaupasta eväksi haetaan, että saa nähdä. Mut seuraavalla kerralla kun nähdään, mulla on noin 2 muikkelia mukana, niin syö sun. Kama! Tässä on ovi! Tämä on ovi! Mihin? Mitäs sä kuvatsa, Kaisa? Ja sielläkin on joku kuva. Ottakas. Kato nyt kuin seksikäs on. Ja Petrakin. Hei, täällä on hauskoja vitsejä kanssa. Pelkään matkustaa yksin. Mitä jos valitsen vahingossa väärän junan? Ja sitten tässä, että se vastaus on palauta se asemalle ja selvitä mikä on oikea juna. Ok. Eikö se tällainen öljy? En mä tiedä. Se on itse asiassa semmonen pahempi mauste. Vissiin. Ruvetaan kokkaa. Ja meidän porukalla, arvatkaa mitä se tarkoittaa. Meitä on 3 naiskeittiöä. 1 kuvaa, 2 sählää. Onks Petra poikia? Mitä helvettiä mun piti tehdä? Lapio, joo. Lapio tarkoittaa. Heipä onnistui siinä. Ulos sieltä. Mä vähän nolottaa. Mikä se on aloittaa? En mä tiedä. Ai ufot. No joo, ne ainakin. Oletko te meitä pistänyt noihin öljymausteisiin? Ei. Mä oon vaan ottanut nää, koska joskus... Siis tää on vähän niinku kastike sen päälle, kun se annos on vissiin. Hai. Joo. Varmaan sellainen niinku just sillä, että ne peittyy. Joo. Se vaan kato, kun ne imeää niin siinä paljon. Hei, Petra, ootko muuta kuullut? Mä oon nyt muistanut jo 2 kertaa, missä te koskissa. Mä en yleensä muista yhtään, missä
Niin toi. Niitä Kun saatan mä täällä käynyt, niin mä aina avaan väärän kaapin. Mä en muista mikä se on. Se on aina menossa tänne. Sitten mä oon sellainen, että ei sinne. Niin silleen, että mä voin huoa oikeesti. Sitten mä oon, sä oot käynyt melkein 10 kertaa täällä. Se on tossa. Se saatana roskis. Monta kertaa mä oikeastaan olen ihan oikeesti käynyt, kun miettii, että mä muutin tänne 2012, mutta kun mä en oo aina voinut käydä kauhean usein on yllätys, koska sä asut täällä metässä, niin toi Joo. silleen. Just mielenkiintoista. Tää maistuu taas niin nyt. Oi jessus. Mä oon niin mestari kanavaista, että ei lue. Ettekö te oikeesti tehnyt ikinä uudelleen? Mä en oo tehnyt ikin. Mä oon vaan syönyt kerran. Ai, missä? Ja silloinkin sä sait kuivana ne. En mä syönyt niitä, kun mä muistin väärin. Ai siis mitä? Ei kukaan pysty. Jenni selitti, että se oli syönyt kuivana, että mitä pitääkö se keittää. Sitten mä olin sanonut, mitä? Ei se ole paperimaan. Ohkaat ois syönyt paperit, on se muovia. Se on vaan ällönmakuinen se paperi. Maukasta muovia vähän nudelleen sekaan. Oi jes. Niin hyvin taas paistuu. Tää on niin saatana ärhäkkä tää peula. Väliin se on sellainen, en mä halua paistua, kun Vähän tykin näköistä. Tykin näköistä toivon on nyt paremmin. Joo, eli tämmöistä kaikkea saatu aikaiseksi tässä viinilasillisten ääressä. Ei siitä sen enempää. Meillä tosiaan, joo, en näytä sen enempää mitä se tavaraa siellä on, mutta tosiaan viinilasilliset ollut tässä kaikilla. Ja ollaan tehty tarinoita. Ja karkitkin perhana on loppunut. Niin, senkin syöppö. Joo, tuonni. Ei oo varaa me laittelee. Maailmanvalotteet. Tuossa on toi tein. Jenni. Party alias, ups. Kiitos. Mitäs muita? No niin, täällä on tää paras kirppu ja sängyssä. Sitten täällä on tää. Mahtavaa. Mut tää on niin parha tää. Kui kauhia tää putoo mun päälle. Tää muuta. Vihreä arva mä en suostu pelaamaan. Mä haluun sitä. Mä en halua. Se on niin raivosta. Paras peli. Mä tykkään piirtopeleistä. Eikö mä Love them. Jenni! Niin? Tse! Joo, jos mä laitan. Tse! Niin. Noin. En halua miljonääriksi. Pitäis päästä alas. Hui. Ei, alkoholia! Kiipeäminen. Hyvä idea. Meidän viikonloppu.